Pohkea voi rullalla vaikka useissa eri osassa, että lähtee täältä alhaalta liikkeelle, painallus aina tuonne eteenpäin mentäessä, eli kun rulla tulee kohti sydäntä. Voi rullailla sieltä sisäsyrjältä, keskeltä, ulkosyrjältä ja sen jälkeen siirtyy tuonne sieltä pohkeen keskiosasta kohti polvitoainetta ja samat jutut sieltä. Ja varsinkin alkuverryttelyyhteydessä tai lämmittelyyhteydessä ylipäänsä, niin nämä kevyet, nopeat sivelyt on se paras tapa lämmitellä sieltä ja pehmitellä lihaksia. Sitten taas loppuverryttelyn yhteydessä niin hidas sively, eli vähän voimakkaammalla paineella, semmoisella keskikovalla paineella liuutellaan tosi hitaasti rullan päällä. Jos haluaa enemmän painetta, niin siellä voi nostaa sitten itseensä käsien varaan, jolloin tulee vähän enemmän sitä vartalon painetta, mutta kuitenkin enemmän mukavamman puolella kuin kivuliaan puolella pitäisi aina rullailun olla. Jos siellä on jotain kovia kohtia, kipeitä kohtia, niin sinne voi jäädä ihan vaan painaltamaan. Eli annat rullan painoa ja pyrit rentoutumaan ja sieltä pikkuhiljaa ne voi sitten lähteä avautumaan, pehmittymään. Myös semmoista pienempää liikettä voi siinä kokeilla, miltä tuntuu. Tai sitten semmoista poikittaishankausta ravistelua, eli poikittain liikutellaan sitä kovaa tai kipeätä kohtaa siellä rullan päällä.